Hyvää huomenta, arvoisat katsojamme. Vuorossa on uutisia karjalan ja suomen kielellä ja tänään studiossa olen minä, toimittaja Riino Rugev. Alussa lyhyesti lähetyksemme tärkeimmistä aiheista. Paikallinen linja-autoliikenne Aunuksen piirissä on umpikujassa. Millaisia vaihtoehtoja löytyy ongelman ratkaisemiseen? Kirjailija Markku Niemisen mietteet ja käsitykset Kalevalasta on pantu kansien väliin minun Kalevalani kirjasta tänään lähetyksessämme. Kulkoset lasten laulu- ja tanssiryhmä viettää 10-juhlavuottaan värikkäällä konsertilla. Suojojoki Äänisen rannan piirissä on noussut normaalin tasonsa yläpuolelle Besovitsin kohdalla. Vesi lähestyy jo talousrakennuksia taajaman alueella. Erehiskohtis vesi on noussut haidoissa. Erehiskohtis kaivotki olla vies. Paikalliset eläjät olla eri mieltä sit mindäh mugarodih. Erehät sanotaan vesi nousi uusien taloloin sroinden periä. Ne tolla lähel jogirandua. Moiset rahvas kysytään prokuratuuran ruodajia tarkistoa, onko mua palat annettu zakonan muga. Vahnemban polven rahvas huoldu hei pietä. Heidän sanoin muga tässä ei ole nimitä huuttu. Vesi suojun joves ennegi on ainos nossu. Затапливают у нас. Тея вези ноузо ухкан перея. Талолоин сроинду и оли сюннюсих. Рахва халон кай кабрастетту. Йовел он ухкуа. Нейттюхей се путту гиен алле. Сие халавирдах кен лиенне пани йовес пойки верколой. Сенде кердуй ухку еду. Кейтто го шуаюх. Сие нейтто мосту етурасту. Виел и оли кунне менне. Paikalliset rahvas sanotaan, suojon jogi ennegi on nossuh. Erehin vuosin vie soldih saruat da kylyt sego pellut. Läs joga vuottu tullah pellastajat pidemäh räjähtys ruodoloi, ku jovel i rodies eiä turastu. Paikallinen linja-auto ei kulkenut Aunuksen piirin Viteleen ja Alavuosen kyläkunnan taajamiin jo monta vuotta. Kylien asukkaat valittavat, että he ovat suljettu kotonaan muun maailman ulkopuolelle, koska päästä Aunukseen toisella tavalla on erittäin vaikea. Kuvausryhmämme kävi Aunuksen piirissä selvittämässä asiaa ja perehtymässä ihmisten ongelmiin. Me olemme Aunuksen piirissä Aleksalan hierus. Tämä on paikallinen autobusan asetuskohtu. Meidän kuvausjoukossa seisotee jo puolen chuosun, niin yhtä autobusua he ole. Eikö se tule sanota paikalliset eläjät? Alallistu autobusua tie ei ole jo läs 10 vuotta. Tämä probleemu koskoo vähelle joga eläjiä. Rahvahal pidä joga päivä ajalla kuin alavoisa, mugai Aunuksen linnah bankoi, laukoi da poliklinikkoi. Meillä ei ole autobusa, ei ole minun puuttua niinko bolnitsa, niinko sadika, niinkunnemme voi puuttua, потому что on Ilinskoissa 7 kilometriä, Linnassa 10 kilometriä, ei ole minun vajua. Ennen oli enempi pitkä reissu autobusua, ja nykyään on vain Hondeksel siepää autobusu, ei ehtää puoli seitsiä alavuusrehpää. Meillä on rahvahat jonkun kai vanhempua puoltu. Taksi on yleensä kallis. 10 kilometriä, 340 рублей. Sinne tänne ajua, se pidää meille posti 700 рублей. Meille pidää obezaattina autobusu. Daimme hänellä niistovia ikkunan pieli surmua vuottama. Viehän meille himoa takunnekin mennä. Автобусы таятах алавойжын хиролойн каути сортавалас Петроскойлы да питкес раннас Питерих. Ганет кэввэх вайгу эхтел, эгу неволси азатута халексалас. Я попадаю с ребенком в садик. Мина айлен лапсенки дед садух рыбушкала. Мейл эулэ автобусуа, пидэу таксил айлла, хондексал тойче суседат отэтах керэлэ, конзу иче вьетэх лапси и школа. Га конзу хеян тютте он ломал, минул пидэу кодих ея оман лапсенке. Энхэ мина вой йога пэйве ля стухатту рублю омаксуа гутало ласту дед садух. Paikallinen elei Любовь Усинович kirjoitti kirjoituksen sosiaaliverkkoon, konsu hänen Caesar tuosta ei suonut puuttua vratsa luo videlispäi. He ensimmäisen sanelegi meille tässä probleemas. Minun ylien paksu pitää 3 kertaa, ne edellis pitää ajella Aunuksen boinitsa. Minä en voi päästä nimillä. Se on kaikki meidän hieruloissa probleema. Minä kirjoitan kontaktin, sovi kultas meidän, kustahto
Херра, либо Парфенчиков, либо кто-нибудь. Кулка ради Христа. Эвле дёнгэ эмма войтирпа, эмма. Тэмэн мойны хэдэ он той же сгиринал оли ёйс хиэролойс. Ала вэжэн элеят керевиттэх ühтэх санэлемах мэйэн кувоус ёкэлэ омас горяс. Хэйэн санэйн мугах пуаксух автобусат эй азотута сэндэгу оллах ётэвэд. Хэйл пидэу айэлла синнэ пэй мэнэ ёйл машэнойл. Внучки через день ездят танцевальные. Хорошо, сын, когда свободен, может на машине, а так или на попутке отправляет, что очень опасно. Вот потом на попутках люди как-то, получается, выезжают. То есть, получается, голосовать? Голосовать, да, но тоже, да, ведь, знаете, мы еще взрослые как-то, ладно, когда детям, то страшновато. Все время надо стоять, возьмут, не возьмут. Это такая проблема. Minä kerran tahtoin linna lähti, da luodi oman kagla vivesku. Ильинский. Потому что кетты ностат, куйба кем ботта. Муллой Аноксан Пиирин халдива пиди килван пайка лежих виенду ühtymyksех нишкой, гусуаш валли тэ кен руби уведе мяхрах васту виделес пей Аноксан линнах, гани кен эй ühtynyх тэх килбах. Очень много такси. Он үлін әйю такси, кет виетах рахвасту, омел пиенил машинойл. Рахвас айетах ненил машинойл, да автобусу айяу тюхенну. Либо рахвасту он вэхэдэ тэмэ рейсу, эй макса итче. Пидэугу йога рейсу, олиш лэс кахту кюмменду хэнгие виделес Аноксан линна. Рахвас оллах хуола сэндэгу пиирис, оллах пайгу үксэттэйжэд айяят эйгу хэйду никен таркиста. Пайка лэжэд элэйят кирютэттэх петициян пиирин халдивох, гувидэлэн чупул луайэттэш автобусу рейсут. Нюгі он ё керэтту лэс неллия саду аллы кирютусту. Мы субсидируем из администрации района. Аноксан пиирин халдиво канна тау рейсу куярвэх. Синне эй айялла эйгу линнуин вэлэжэд эйгу нимит тойжэд автобусат. Мы пьем килван векерн, мина кескин пидиетемен килван талвикус, либо паккаскус. Рахвас кюзютах колмы рейсу пейвес. Хейн санойн мунгах гу автобусу рувен наукеме, матку ниеко родил. Хиру лажет и рувета айлемах юкситтайжин айеенке. Рахвас тойвутах гу тулиях килбах пюргивю венду ühtymysty, да алаллины автобусу увисах рубил кеме хейле. Аноксан канзележен пиирин пьемес Вадим Мурый ускалды векерн пайшта. Венді үхтімюксенке, да піде сілмел тәді проблему. Мен канзіліс келіні тойметус герубеу качымах, куй роду эйстю. Анна Тишкина, Татьяна Каменская, Игорь Истратьев, Дмитрий Хамбир, Вестит Карел, Аноксан Пиири. Kirjailija Markku Nieminen on tehnyt uuden Kalevala-aiheisen kirjan, joka näki päivänvalon Suomessa. Julkaisussa hän käsittelee Kalevala-kiistoja ja vastaa peruskysymyksiin, joka liittyvät Kalevalaan. Terve Markku. Terve. Hauska tavata taas. Ja heti ensimmäinen kysymys. Kuka on keksinyt tämän mukavan kansikuvan? Minä keksin sen ja pyysin sitten tuota Juminkiossa työssä ollutta taiteilija Marko Raasina, joka on tehnyt Kalevalasta sarjakuvan, että hän tekisi kuvan, jossa Lönnrot pitää Kalevalaa tiukasti käsissään ja kuinka sitä koitetaan riistää häneltä käsistä. Toisaalta siinä on niinku professorit. Tässä kirjassa käsitellään monien professorien erimielisyyksiä Kalevalasta. Ja sitten toisaalta on niin kuin, tähän liittyy myöskin tämä keskustelu, mikä Karjalassa on ollut. Että Karjalassahan oli 90-luvulla ja 10-luvulla oli oikein kovatkin keskustelut täällä. Ja nykyään on Suomessa taas sitten karjalaiset nuoret, jotka edustavat sitten tätä hahmoa. Kannessa lukee peruskysymykset ja ne ovat, mikä Kalevala on, miksi? Mistä, milloin, kenen, mikä Kalevala on? Sitä käsittelen tässä kirjassani, siis koska Kalevalasta on niin paljon erilaisia keskusteluja, kiistoja on käyty 2 vuosisadan ajan, jo ennen kuin Kalevala itse asiassa ilmestykään. Sitten siinä keskustelussa on mennyt aita ja aidan seiväs on mennyt sekaisin, että niin kuin ollaan puhuvinaan samasta asiasta, mutta puhutaan eri asioista. Siksi ajattelin, että tarvitaan tämmöinen niin kuin kokoava teos, jossa kerrotaan kaikki ne kiistat isommat, joilla on yhteiskunnallista merkitystä, että ne kiistat kerrotaan siinä. Ja sitten samalla kerrotaan, että mikä Kalevala on, miksi se on syntynyt, mistä se on tullut, milloin se on tehty ja kenen se on. Näitä kaikkia kysymyksiä on tuota eri, siis niin kuin 200 vuoden aikana käyty, mutta ei ole määritelty sitten, että mitä ne on. Ja
tämän kirjan lopussa minä ne määrittelen. Kirjassa on semmoinen rakenne. Käyn läpi nämä keskustelut 1800-luvun alkupuoliskolta nykyaikaan saakka, mutta en kommentoi mitään. Kerron vain, mitä nämä kiistelijät ovat sanoneet. Ja lukija itse voi halutessaan niin kuin tehdä omat mielipiteensä niistä asioista jo siinä vaiheessa, mutta minä en sitä kerro. Ja olen saanut palautetta, että tämä on oikein onnistunut rakenne, että monet lukijat niin kuin lukevat tätä niin kuin jännityskertomusta, että ahaa, nyt tapahtuu näin ja nyt tapahtuu näin ja nyt tapahtuu näin. Ja jos olisi ruvennut kommentoimaan sinne väliin, niin se olisi keskeyttänyt sen tämän niin kuin yhtenäisen kertomuksen. Että sitten ihan lopussa vasta sitten mulla on luku, jonka nimi on johtopäätökset, jossa sitten vastaan näihin kysymyksiin. Miksi Kalevala tähän asti aiheuttaa näitä kysymyksiä ja kiistoja ja keskusteluja? Siksi, että Kalevala on niin merkittävä kirja. Että siis ilman Kalevalaahan ei olisi Suomen valtiota olemassa. Todennäköisesti olisimme osa Venäjää, jos Kalevala ei olisi syntynyt. Ensimmäiset kiistathan siitä syntyivät jo itse asiassa ennen kuin Kalevala syntyi. Eli mainitsemani K.A. Gottlund, niin hän siis oli savolainen Juvalan lapsuutensa viettänyt mies, josta kasvoi sitten suomen kielen tutkija. Ja hän oli Lönnrotin, hän koki Lönnrotin kilpailijakseen. Ja hän kirjoitti sitten ensimmäisenä sen ajatuksen, että suomalaisesta kansanrunoudesta voisi tehdä jonkun draaman, niin kuin Ossian taikka Nibelungin laulut. Hän mainitsi myöskin, että eepos, voisi olla eeposkin. Ja tämän hän mainitsi jo 1817 ilmestyneessä lehdessä, kun hän arvosteli saksalaisen Friedrich Rührsin kirjaa Suomi ja sen asukkaat. Ja no, Lönnrot oli silloin 15-vuotias, että hän ei ole varmasti sitä pystynyt lukemaan tätä tekstiä. Mutta sitten kun Lönnrot sitten loi Kalevalan, niin Gottlund kävi hyökkäämään sitä vastaan. Koko ajan hän teki, niin kuin sanoin, hän joutui perustamaan lehdenkin voidakseen haukkua sitä. Ja sitten hän halusi, että hänet olisi nostettu Suomen kansakunnan kaapin päälle ja hän olisi se suuri sankari. Uutta Kalevalaa Gottlund ei ollut lukenut koskaan, ei ryhtynyt lukemaan sitä. Monta sukupolvea oli, että oli professorit sitten vastakkain, jotka kiistelivät. Siis ensin oli tämä Lönnrotin ja Gottlundin välinen kamppailu. Sitten oli Ahlqvistin ja Julius Kruunin välinen kamppailu. Sitten oli Kaarle Kruunin ja Inhan välinen kamppailu. Ja sitten siihen tuli vielä Kaarle Kruunin ja Setälän välinen kamppailu. Ja kaikki ne oli niin kuin eri mieltä ja Kalevalan just alkuperäistä, milloinka Kalevalan runot on syntyneet. Saavatko lukijat tällä puolella rajaa tutustua tähän teokseen? Ehkä luovutat muutaman kappaleen tänne kirjastoihin? Nyt on niin vaikea tilanne, että kun ei voi tuoda sitä kirjaa kuin ihan muutamia kappaleita, niin instituuttia varten toin tämän kirjan. Ja sitten kansallista kirjastoa varten. Ja voin antaa myöskin teidän toimitukselle tässä kirja. Kiitos. Ja heti lukemaan. Ja olen sitten täällä joillekin antanut tutkijoille sitten myöskin tämän. Ehkä siitä otetaan digiversiokin, että voisivat nyt digikirjana lukea. Itse asiassa versio on olemassa, siis digiversio. Pitää tilata taas sitten, että taas se ei onnistu sitten täältä, kun on nämä olosuhteet valitettavasti on tämmöisiä, olisi paljon parempi, kun nämä tällaisia pakotteita ei olisi vaan. Uskotaan parempaan, kun olot muuttuu ja kirja löytää lukijansa sekä Suomessa että tällä puolella rajaa. Kiitoksia sinulle, kiitoksia kirjasta, kiitoksia keskustelusta. Marraskuun alussa tasavaltamme päämies jakoi valtion palkintoja Karjalan parhaille työntekijöille. Palkittujen joukossa on myös Boris Kudryavtsev, joka on toiminut näyttelijänä 37 vuotta Petroskoin eri teattereissa. Hänestä tuli Karjalan tasavallan ansioitunut kulttuurityöntekijä. Hän lavastaa ja ohjaa lasten näytelmiä, esittää ne ja itse tekee nukkeja. Hyvät ystävät!
Tervetuloa pienen maan maailmaan. Meidän pienessä maassa asuu satuja erilaisia ja venäläisiä ja eurooppalaisia näitä erilaisia sadun hahmoja. Ja Puskinin sadun mukaan on erilaisia kaupunkeja ja hahmoja. Katsoja pääsee todelliseen satumaailmaan. Täällä on sekä kansansatuja hahmoineen että maailman tunnettujen satukirjailijoiden teoksia. Boris Kudryavtsev kertoo väsymättä jokaisesta sadusta. Hänhän on tehnyt lähes kaiken tässä nuket ja lavasteet omin käsin. Esillä on niin paljon pieniä nukkehahmoja, ettei ensin pysty edes keskittymään johonkin yhteen satuun, vaan haluaa nähdä kaiken samanaikaisesti. Kuitenkin erilliset kohdat tulevat esille ja näin pääsee jokaisen sadon omaan ilmapiiriin. Erillisen huomion ansaitsee tonttujen maa. Tässä talossa asuu meidän kaupungin isäntä. Tulkaa katsomaan. Hänen vaimo istuu, juo kahvia, kuuntelee musiikkia. Meidän kaupungissa asuu hyvän tahtoisia, ystävällisiä, iloisia, pieniä tonttuja. Tonttukaupungin vastapäätä asuu keijuja, eikä ne ikinä riitele tonttujen kanssa. Tontut harrastavat eri ammatteja ja keijut oppivat taikamaan erillisessä koulussaan. Boris Kudryavtsev tietää asiasta kaiken. Hänhän on lapsuudesta asti ollut teatterihenkilö. Hänen vanhempansa tekivät usein retkeä nukketeatteriin ja näin tutustuttivat pikku Borisia teatterimaailmaan. Kudryavtsev kertoo, että pienenä poikana hän haaveili näyttelijän työstä. 17-vuotiaana hän pääsi nukketeatteriin tekemään näyttelijän työtä. Pikkuhiljaa hän oppi myös valmistamaan nukkeja omin käsin. Niitä voi nähdä pienessä maassa. Ja Chidiliusku teatterin esityksissä. Boris Kudryavtsev on ollut mukana siinä sen perustamisesta lähtien yli 17 vuotta. Siinä hän tekee itse nuket, lavasteet ja esiintyy eri rooleissa. Boris Kudryavtsev tiimeineen on kerännyt suuren kokoelman nukkeja ja leluja, jotka säilyvät pienen maan tiloissa. Nämä nuket ovat Neuvostoliiton ajalta. Ja meidän isät ja äidit ja me itse leikimme näillä nukeilla. Tämä pakkasukko on syntynyt Konttupohjassa, kun oli tehdas, missä tehtiin erilaisia muovinukkeja. Tämä nukke tuli Ranskasta, Pariisista. Tämä on syntynyt Pariisissa lähes 123 vuotta sitten. Meidän ystävätär Moskovasta sain sen lahjaksi, mutta kun hän pitää vain kissoista, päätti, että miksi jos hän lahjoittaa tämän nuken museoihin Moskovan alueelta. Mutta kukaan ei halunnut ottaa sen lahjaksi. Ja sen jälkeen tämä nukke tuli meidän museoon. Tämä nukke on vanhin meidän museossa. Myös Ranskasta, yksi nukke on Saksasta. Kudryavtsev on valmis kertomaan museonsa jokaisesta nukesta ja lelusta. Hän vetää opastuksia kuin yhden miehen teatterissa. Tämän nimisen teatterin hän perusti Petruskoissa vuonna 1991. Se toimii jälleenkin. Siinä Kudryavtsev toimii ohjaajana, lavastajana, nukkemestarina ja näyttelijänä. Hän on kiertänyt eri maissa ja ilahduttanut lapsia omilla näytelmillään. Ohjelmistossa on nyt 15 esitystä. Olen onnellinen ihminen. Miksi? Koska ihan lapsuudesta asti minä tiesin, kuka minusta tulee, minkälainen ammatti minulla on. Ja tämä on lahja ylhäältä. Ja kyllä mun piti tehdä niin paljon työtä, mä tein ilman lomia, ilman vapaita päiviä. No kun, ihminen rakastaa oma ammattia, tietysti tulee tulos. Tulos tulikin mahtavaksi. Boris Kudryavtsev on saanut tunnustuksen Karjalan tasavallan tasolla. Hänet palkittiin ansioituneen kulttuurityöntekijän merkillä, mikä merkitsee hänelle jatkuvaa, ehkä kovempaakin työntekemistä.
Näinä päivinä hänen teatterissaan on ensi ilta Satu helposta leivästä, jossa heijastuu Kudrjavtsevin työläisyyden myötä hänen onnistunut työuransa. Солнце встало, утро настало. Машенька, внучка, просыпайся давай, выходи. Юлия Петунова, Роман Савич, Алина Малышева. Вестит Карьяла, Петруской. Tänään 30. marraskuuta Kulkuset lasten ryhmä pitää juhlavuosikonsertin. Tänä syksynä lasten laulu- ja tanssiryhmä täytti 10 vuotta. Kuvausryhmämme kävi kokoonpanon harjoituksissa seuraamassa, mitä Kulkuset esittävät juhlakonsertissaan. Kulkuset lapsien folklooru-ansambli perustetti kylmäkuus vuonna 2013 Natalia Kaširinan ehoituksel. He oli ensimmäisenny ansamblin ohjuajannu. Natalia Aleksandrovna tahtoi, kun lapset tuttavuttaas kandukansojen kulttuurah da kielih. Ansamblis lapset da nuoret pajatetah kansallisil kielil, tansitah perindöllisii tansiloi, soitetah rahvahan soittimil. У нас очень большая такая суперкоманда. Meillä on suuri ja ylen hyvä opastajien joukko. Minä opastan pajattamah karjalainen gornitsu folklooru ansambli kuului Irina Viktorovna Kudrjašova tanssimah. Julia Viktorovna Kalinina harjaitau lapsii karjalan kielih. Meidän uusi opastaj Tatjana Nikolaevna Beljaeva opastau soittamah kandelehel. Pajada tanssijoukos on soittajigi. Meille soittajannu on Kirill Vitaljevich Ukolov. Tatjana Beljaeva opastaa kandelehel soittajia jo tosta vuottu. Tatjana on nerokas kandelehel soittaja ja maltaa kiinnostuttua lapsia. Konsertissa meidän lapsen kera meillä on ensi esitys, meidän pieni ensi esitys. Myö ensimmäinen kerta soittama yhdessä. Uskon, jotta meidän konsertti on oikein mukava. Tulkoa! Kulkuset yhtyön syntymäpäivä. Ansamblis lapset on juottu kuudeh joukkoh iän muga. Kaikedah nyky on läs 80 hengiä. Nuorimil on 6,5 vahnimil 18 vuottu igiä. Kai lapset da nuoret yhtytäh vuosipäivykonsertah, joga hine sovu oman roulin. Мы представим наши номера из Золотого фонда. Esitämme meidän parhaat ja katsojille hyvin tuttavat pajot ja tanssit. Nenne numerat keksi Natalia Aleksandrovna. Tiettäväinen varustimmo huuttugi. Konsertas meidän keruvitah esittymäh Pellervo Brihoin hora, Akadiemii naisien hora. Tanssimmo yhteis lasten piiri lapsien horanke. Konsertah yhtyy Gornitsu folklooru teatrugi. Kulkuset ansamblin 10. vuosipäivälle omistettu konserttu pietäh tän illan Kuvvelčuosul Petrovskoi dvorču opastus- ja taidekeskuksen konserttuzuolas. Piesy on ilmainen. Anastasia Šestak, Maria Kačerina, Julia Pitunova, Vladimir Slavov, Maksim Mišarin, Dmitri Hambir, Viestit Karjal, Petrovskoi LPI. Tässä olivatkin kaikki aiheemme tällä kertaa. Hyvää viikon jatkoa teille kaikille ja näkemiin.